Jeesuksen luo, iltaan jo päivää kiirettiin. Ja kaakon taivas, lieskoissa kulta on yö, se vieläkin on Sun varaa, sun varaa, sun varaa, la la la, armas maeli.
Kiitos.
iso hiita on. Ja sen ison hiitan rinnalla elopojan lupi puoleet on. Minun armaani painali paljaltaan 103 kiloa hienoa. Ja hän tarpeeksi vaivana tarjoaa mulle onnea ja iloa. Kun se iso hiita on, kun se iso hiita on. Ja sen ison hiitan rinnalla elopojan lupi puoleet on. Porukkamme poikia harmittaa, niin haisi jossiloisia. Sillä harkoilla miehillä hallussaan on vuoksioita poisia. Kun se iso hiita on, kun se iso hiita on. Ja sen ison hiitan rinnalla elopojan lupi huoleet on. Kun linjalta pääsemme lähtemään, me kiitokset omaisen loomalle. Niin sydän meni haluamman haasteen, sille hiitalle niin omalle. Kovin isoa se hiita on, kovin isoa se hiita on. Mutta ison hiitan rinnalla, elopojan onkin kuoleet on. Jaksamme tätä toveroja lohistaa, niin pirttimme täyttyi pienistä sotapojista ja lohista. Kovin isoa se hiita on, kovin isoa se hiita on, mutta sittenpä hiitan torvassa ilo lekottaa ilopuukoon. Jokaisessa konsertissa pitää olla myöskin yksi ensiesitys. Tätä seuraavaa kappaletta ei ole laulettu vielä kenellekään. Eli Kanttinen Kaisa johdattelee meidät sitten tuonne Kanttinen puolelle väliaikaa. Thank you.
menee, niin kerätään sitten. No niin, arvoisa yleisö, tuota, teidän yhteisö on takana siellä kodin kynttilä, niin lauletaanpa se yhdessä, niin päästään semmoinen hyvään tunnelmaan. Suomea oli Helsingissä Temppeliaukion kirkossa, Tampereella Kalevan kirkossa, Seinäjoella Lakeuristissä ja niin edelleen. Niistä tuli aika suosittuja ja siitä tehtiin sitten LP-levykin. Ja tuo tieto meidän kirkkokonserttiohjelmistosta levisi sitten eri puolille Suomea. Tämä levy oli nimittäin Yleisradion tunnuksissa Raadin käsittelemänä ja me tulimme siellä kolmannelle tilalle. Ja näin sitten tämä tietoisuus meidän konsertista levisi eri puolille Suomea ja tuli sitten Miehikkälän Pelimannin päiviltä tuli kutsu, että voitaisiko me tulla sinne pitämään kirkkokonserttia. Ja niin me menimme sinne ja siellä kirkko täyttyi sitten niin, että ei voitu kaikkia ottaa sisälle,
Ja ne pyysivät, että jos me tultaisiin seuraavana kesänä uudestaan sinne. Ja sitten he sanoivat, että kun siellä Miehikkälän salppalinjalla näitä korsuja tai korsut vihitään niin uudelleen käyttöön ja Niilo Tarvajärvi tulee tekemään sen vihkimisen, niin voitaisiko me sitten kun tullaan sinne sitä kirkkokonserttia pitämään, niin laulaa myöskin siellä korsulla muutama sota-aikainen laulu. Ja me lupaudumme siihen ja sitten kun lähdettiin linja-autolla Veteliä kohti, niin sitten tuli ajatus, että jos tehtäisiin sotajan lauluista ihan kasetti, jota varmaan veteraanit mielellään kuuntelisi ja tällä tavalla tallennettaisiin niitä sotajan lauluja. Niin teimme sitten kasetin ja koska meillä oli sitten lauluja tarpeeksi, niin sitten kehiteltiin tällainen konsertti. Ja mä muistan, että vaimoni kanssa suunniteltiin sitten sitä rekvisiittaa, että minkä näköiseksi tämä voisi tehdä tämän esiintymispaikan. Ja ensimmäinen konsepti oli täällä tässä samalla paikalla Veteriissä, toinen konsepti oli Kinnulassa. Ja niin, se tästä jatkui, että kaiken kaikkiaan siihen mennessä, kun mä 97 lopetin, niin oli 110 korsukonseptia pidetty eri puolilla Suomea. Yhden viikonlopun aikana laulettiin 5 konseptia. Pohjoisin niistä oli Sodankylä ja eteläisin oli Keitele. Elikkä Rovaniemelle menimme lauantaina ja siellä ei mahtunut tuonne saliin muuta kuin 500 henkeä ja loput jäi ulkopuolelle sitten. Ja sitten seuraavana vuonna mentiin uudestaan. Sitten jatkettiin siitä Sodankylään ja Sodankylässä oltiin yötä ja aamulla siellä konsertin tulomatkalla oli sitten Torniossa ja Kuivaniemellä konsertit. Ja aamuyöstä sitten 5 aikana oltiin Vetelissä, ajettiin se yö räntäsateessa. Onneksi minulle oli sitten jo semmoinen helpotus, että läsnä Markus oli ja linja-autokortin myös. Niin sitten tuolla välillä joskus aamupuoleen yötä, kun kaikki muut nukkuu, niin mä sanoin Markukselle, että voisiko hän tulla välillä ajamaan sitten. Niin tultiin 5 maissa Veteliin ja jätettiin sitten Ahon auton alle kaikki tämä rekvisiitta puineen päivineen ja telttoineen. Ja seuraavana päivänä oli veteraanipäivä ja Ryhänen, entinen Vetelin kunnanjohtaja, oli kutsunut meidät Keiteleille pitämään veteraanipäivän konserttia. Ja 4 aikana iltapäivällä sitten lähdettiin ajamaan Keiteleille ja pidettiin siellä konserttia. Eli 3 päivän aikana pidettiin 5 konserttia kaiken kaikkiaan. Ja nyt jäljestäpäin olen ajatellut sitä, että kyllä kotiväenkin piti olla aika lailla pitkämielistä. Oli todella monta maanviljelijää siinä ja tietenkin oli karjanhoito ja kaikki jäi sitten kotiväen hoidettavaksi. Että sillä tavalla kotijoukolle vielä jälkikäteenkin nyt, niin kiitokset siitä myötämielisyydestä ja ymmärtäväisyydestä, mitä oli. No sitten se, että meillä oli ihan oli hienoja yhteensattumia, jotka sitten poiki erilaisia asioita. Ja yksi semmoinen oli, että Vetelistä tehtiin semmoista esittelyvideota tai elokuvaa. Sitten oli täällä kuvaajat olivat kuvaamassa Lastelurinnettä, Vetelin poikakurra, Tikkakosken Pelimanna ja niin edelleen. Ja silloin mä mainitsin, että meillä olisi tämmöinen korsuohjelma. He kiinnostui siitä niin paljon, että halusivat tehdä siitä sitten elokuvan tai tämän videon. Niin se sitten sovittiin, että se tehdään tuolla Miehikkälässä salppalinjalla. Ja siellä todella sitten tämä kuvattiin. Me lähdettiin lauantai-aamuna täältä aikaisin. Takala Erkki oli hommannut pyssyjä, monenlaisia. Että auton alla oli niitä ja piti olla nimismiehetä luvat, että voi konekiväärit ja semmoisia kuljettaa linja-auton alla. Lauantai-iltana iltanuotiolla sitten jo aloitettiin kuvaukset ja myöhään iltaan. Ja sitten oltiin yhdellä koululla yhteismajoituksessa ja lattialla maattiin siellä ja aamulla sunnuntaiaamulla jatkettiin. Ja siellä oli sitten rajavartiostomiehet
pommittamassa, ammumassa pommeja ja kenttäkeittiöt oli tekemässä soppaa ja niin edelleen. Se on tämmöisiä tapahtumia sitten ihan poiki, ihan sattumien ja tuttavuuksien kautta. Se oli todella antoisaa aikaa, mutta paljon myöskin vaati miehiltä ja kotiväeltä ja sillä tavalla, että kun aloitettiin näitä korsulaulujen esittämistä, niin se oli meille hyvin otollista aikaa. Veteraanitoiminta oli silloin hyvin, hyvin vireää. Oli kyllä vielä niin, että kun sen sodan jälkeen vähän arasteltiin laulaa noita saksalaisia lauluja, Liisa Pieniä ja Irmeliä ja mitä siellä oli, niin jotkut vielä vähän siinä vaiheessa epäilivät, että voidaanko niitä ottaa. Mutta kuitenkin nämä tyttölaulut sinne sitten otettiin ja ihan myötämielisesti niihin suhtauduttiin sitten sen jälkeen. Että tämä oli se korsulaulujen alku kun näitä ruvettiin kasaamaan näitä tätä ohjelmistoa, niin sitten oli tietenkin kysymys siitä, että mistä saadaan niihin mieskuorosovitukset. Ja Urpo Jokinen, joka jo johti Helsingissä kadettikuoroa, niin hänellä oli paljon näihin sovituksia, sieltä saatiin niitä. Risto Ainali teki sovituksia ja sitten Juha Saarella on useita sovituksia. Ja nyt jälkeenpäin sitten, kun he ovat täydentäneet tätä ohjelmistoa uusilla lauluilla, niin on Juhan sovituksia siitä. Tällainen oli tämä pieni lyhykäinen historiikki siitä. Kaikille oikein hyvää konsertin jatkoa. Thank you.
Yeah.
marssit juuniin marssi, morsiusa kaminaanina, siellä pelataan nakkia raamina. Nakkia raamina on meillä kritsit ja maksit ja petroma maksit marssit. Voi saa!
rintamalle ja laulu raikas soi. Palamalle rakkaalle ei jäädä sorron alle, tämä kansa koskaan voi, tämä kansa koskaan voi. Näkemiin ja kepiin puutellen, eron hetki tullut on. Lyhi pois ja pois mene tarpaalo, ole reipas, huoleton. Kalleri, Vallera, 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 taas kun palajan, oot sä mun. Näkemiin ja kepiin puutellen, eron hetki tullut on. Vihamiestä päin nyt tulta, myös Suomen sotilas. Ja jos katkee taival multa, hän liikke kallis kulta, puhe ylles parhaintas, puhe ylles parhaintas. Näkemiin hän kepiin puutellerro, eron hetki tullut on. Yli pois ja pois meillä tarpaalo, ole reipas huoleton. Valleri, Vallera, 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 taas kun palajan, oot sä mun. Näkemiin ja kepiin puutellerro, eron hetki tullut on. Ja jos kaatuisinkin varhain, mä aamun voittoon. Yli valkoon risti tarhain, soi laulu kuolo parhain, se sankar kuolo on. Se sankar kuolo on. Näkemiin ja kepiin puutellerro, eron hetki tullut on. Yli pois ja pois mielen karpaalo, ole reipas huoleton. Valleri, Vallera, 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 taas kun palajan, oot sä mun. Näkemiin ja kepiin puutellerro, eron hetki tullut on. Joukko uljas astuu, ne laulan taistoon. Miks armas silmäs kastuu, on meillä ylmäs vastu. Pian voitto meidän on, pian voitto meidän on. Näkemiin emme pikkuutellerro, eron hetki tullut on. Yli pois ja pois ne karvaalo, ole reipas huoleton. Valleri, Vallera, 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 taas kun palajan, oot sä mun. Näkemiin ja kepiin puutellerro, pian oon mä luona sun. Ja eilisen veteraanipäivän ja veteraanien kunniaksi laulamme tähän loppuun sitten veteraanilta. Sarka jo kynnetty on.
rammoin me marssimme kahden. Tulta löi taivas ja taivas ja maa, rannoilta äänisen lahden, kelle nyt kertoa saa. Voilakaa, voilakaa, poissa on veljet, poissa on, muistakaa.